se on semmonen homma, että Testotimo on eksynyt Savonlinnaan. Mä kuulin sellaista huhua, että täällä Savonlinnassa asuu sellainen lisäravinteita rohmuava lihakasa. Mä menen kattoo tuolla kellarissa, jos sellaisen löytäis. Okei, me löydettiin joku tommonen proteiinia käyttävä kehorakenta täältä Savonlinnasta nyt. Ja kysyttiin tosi nätisti, että jos mä annan sille yhden aminohappopurkin, niin suostuuko se tähän mun kanssa reenin, niin Kohosen Tomppa, Savonlinnan sankari, vetää meillä tänään reenin ja meillä on ilmeisesti vuorossa rintaselkä. Vai? Kyllä jos niinku aminohappopurki saa, niin totta kai vetää silloin molemmat, ei pelkästään rintaa vetää rintaa. No niin, okei, ehkä. Kun aminohappopurkista on kyse, niin mä saadaan tuplareini tähän päälle, eli kulmasoudulla alkaa. Kulmasoutun myötä ottelee ja sitten penkkiä, jalat ilmassa tai miten sen kukakin haluaa tehdä, että miehet on siihen jatkopenkiin ja pie siellä jalat, kun muuta ruppaa vetämään kierroa sitten, niin okay. Savolaisukko. Ja mikä se on meidän toistot ja sarjamäärät? Mä vähän... Pari kierrosta tehdään kaikkia supereita. Siellä kympissä toistot suurin okay, piirtein. Okei, molemmat. Joo, kutakuinkin. Okei. Okay. Tehdään ensimmäinen, tehdään molemmat sarjat samalla painolla. Se toinen kierros toistot tippuu, mutta... Joo. Jos tulee samat toistot, niin sit saa nössöliivin päälle tuolta. Kaktus Lime. Tosi hyvä. Hyvä, kevenee. Oli. Hyvä mies. Yhtiä siihen, saatana. Oh! Kolmonen. Nelonen. Vitonen. Yritä jos näkis tässä loppureeni aikana vielä jotakin, mutta Timolla on jo... Ei tässä reenissä tarvi mitään nähdä. Kyllä sokaa siitten, mä... tuntuma on parempi loppureeni. Ei sitä silmillä sitä painoa nosta kumminkin.
koe vielä, nyt treenataan saa. Vedä nyt. Ja mennä vaan. Mies vai hiiri? Vedä nyt. Vedä nyt vaan, mennä nyt. Jeppi, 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 jeppi. Tulee, tulee. Jeppi. Hyvä jumppa. Oli hyvä reeni. Nyt suihkuu vielä ja sitten syömään johonkin ja me lähdetään kohti Porvoota. Jos ette sattunut huomaamaan, niin PP Shop on mukana tässä videossa. Ja PP Shopilla on Black Friday tänä perjantaina, kun myös koko viikonlopun on alennukset. Ja sitten on vielä Cyber Monday. Eli nyt on 4 hyvää päivää huippualennuksia. Käykää shoppailemaan. Ja ne tuotteet on muutenkin jo niin saatana halpoja, että voitte vaan kuvitella, mihin hintaan sieltä lähtee Black Friday ja tuo viikonloppu, niin se tavara. Muun muassa toi BCA kaktuslime, niin se on hyvä makune ja sit jos laitat sitä silmiin, niin luomitkin kasvaa mukavasti. Ja näillä hinnoilla sillä on varaa, että vähän ryntäillekin. Että. Joo, niin. Jes, kiitoksia, kun katsotaan videon alusta loppuun. Laittakaa koko sen Instagram-seurantaa. Me nähdään heti ensi kerralla. Vittu, miksi mä tähänkin suostuin? Mitä sitä nyt eli haastinta? Tää on erittäin kova hauiskainen laite. Ja HC-menetelmä. Ja jos tulee nälkä kesken sarjan, niin tästä voi ottaa vaikka nää vaahtomuovia. Napostella sitten samalla.